taivaan Isä, me olemme onnellisia ja iloisia. Sanomaan kaikki tässä kirkossa tänään. Me iloitsemme toisistamme kiinni, mutta ennen kaikkea me iloitsemme siitä, että sinä Jeesus olet täällä. Kuuma virta käy rintasi ylitse. Ja siinä se oli. Kerro sitten, mitä on tapahtunut myöhemmin. Jeesus, sinä olet kestävä. Ja Herra, me tunnustamme sen tosiasian. Täällä ei voi mitään todellista tapahtua ilman sinua. Mutta kun sinä olet keskenämme, niin tuo masennus, joka on veljessäni, kiitos Jeesus, se lähtee. Ole ylistetty taivaan Isä. Kiitos, että siunaat voimakkaasti. Herran Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Koittakaa arvata, missä olin toissa sunnuntai-iltana saarnaamassa. Tästäkö saa juoda? Kyllä. Eihän vain kukaan tästä. Tee vain norovirusta. Joku sanoi, että oliko se kauhean, missä se oli, jossakin se oli puhelimessa. Että paras tapa on välttyä norovirukselta, kun syö, mitä ihmeen sipulia se oli. Valkoisen purjaan, ettei se sipuli mitään auta, mutta se auttaa, että kukaan ei tule lähelle. Niin, minä olin kuulkaa toissa pyhä iltapäivällä kello 16 alkoi Kiteen vapaaseurakunnassa helmutalaisten kanssa yhteinen kokous. Ja siellä oli hyvin väkeä, oikein ihana ilmapiiri. He olivat hiljattain ostaneet valtavan suuren kiinteistön. Olihan se maksanut satoja tuhansia euroa. Se oli oikein sellainen entinen huvikeskus, jonka vapakirkko oli itselleen ostanut. Sinne sopii porukkaa. Ja mun täytyy kertoa sitten tuosta kokouksesta. Se oli todella yhteinen tilaisuus. Ja sinne oltiin pyydetty tuohon kokoukseen eräs perhe. Tämä perhe oli muuttanut tuolta Venäjän Karjalasta, Sortavalasta, asuvat silloin siellä, muuttaneet Suomeen. Ja mä tunsin heidät jo sieltä ajoin, kun kuljin Sortavalassa ja siellä Itä-Karjalassa, Venäjän Karjalassa noin 5 vuotta. Niin siellä kuulkaa tapahtui erään kerran erässä kokouksessa sellainen Jumalan ihme. Meitä oli Suomesta 3 saarnaajaa vierailemassa. Se oli vuosi 1995. Ja siihen aikaan siellä kävi runsaasti väkeä ja ihmisiä tuli uskoon ja paljon muutakin tapahtui. Menimme tuohon kokoukseen. Niin se oli ääriä myöten täynnä. Etestä myöten miehiä seisoi siellä, kun ei ollut salissa tilaa. Siinä veljet sitten ennen minua todistivat ja julistivat Jumalan sanaa. Sitten tuli minun vuoro ja lopuksi sitten kutsuin ihmisiä esille. Eikä heitä tarvinnut kulkaa lypsää, eikä suositella. He tulivat heti. Ja näiden tulijoiden ihan siinä etupäässä, etupuolella oli sellainen perhe. Siinä oli äiti. Olisiko ollut silloin, mitä mahtaa olla, 20-30 jotakin. Ja sitten mies. Äiti oli uskossa. Mies ei, hän oli majuri. Oli ollut kovissa sodissa,
oli alkoholin orja aika lailla, oli masentunut ja ei ollut uskossa. Mutta syy lähinnä oli se, miksi he tulivat tässä niin kuin koko perheen voimalla tuohon kokoukseen. Heille oli syntynyt poika. Ja tämä poika, kohta todettiin, että hän ei ollutkaan terve. Lääkärit, tutkija toteaa, että tässä pojassa on sellainen sairaus päässä kuin hermorata ja sairaus, joka surkastuttaa ja vie lopulta tämän pojan, että ei mitään kovin hyvää tulevaisuutta. Ja totta kai se oli kova paikka vanhemmilleen. Ja kun he tulevat kaikki esiin sieltä, isä tulee siellä takana ja äiti tulee ja kantaa tätä pikkupoikaa. Oliko se silloin 11 kuukautinen tämä poika? Ja kertoo meille, että he tulivat sitä varten, että tämän pojan puolesta rukoutaisiin, jospa Jeesus parantaisi. Niin kuin muistatte, niin Jeesus joskus kysyi jossakin tilanteessa, että uskotteko te tai uskotko sinä, että minä voisin parata tai että sinä tulet terveeksi tai jotain vastaavaa. Niin minä kysyin heiltä, uskotteko, että kun me rukoilemme veljen kanssa, niin Jeesus parantaa tämän pojan. Ajatelkaa, no ei se varmaan, en tiedä sanoo isä mitään, kun ei ollut vielä uskossa. Mutta äiti sanoo, kyllä minä uskon. Ja mä muistan vieläkin selvästi, kun laskimme kaikki kädet tuon pienen pojan päälle ja rukoilimme Jeesuksen nimessä. Mä yleensä rukoilen lyhyesti ja mieluummin rukoilen pitkät rukoukset kotona. Lyhyt rukous ja sitten minä sain uskon sanat Herran hengissä. Ja kun viette tämän pojan täältä tänä iltana, niin näette ensimmäisen ihmeen. Se on aika paljon sanottu. Mm-hmm. Mutta silloin kun Herrasta saa, niin silloin voi sanoa. No, tämä poika ei tietenkään kävellyt, ei puhunut, ei istunut. Makas vaan siellä pinnasängyssä. Ajatelkaa, nyt tuo äiti tulee sieltä, asuvat siellä Etelä-Suomessa. Äiti tulee, taikka mies, vaimo tulee miehensä kanssa, poika ei päässyt tulemaan, se on estetty. Niin äiti kertoo sillä, tämä vaimo kertoo sillä kokouksessa, että kun hän vei, taikka menee laittamaan keittiön iltapalaa, niin hän rupeaa sinne keittiöön kuulua, että mitä ihmettä kuuluu pojan sängystä. Ja menee katsomaan, niin ensi kertaa äiti näkee, kun poika seisoo. Hän oli omin voimin. Jumala antoi voiman nousta seisalle tuota pinnasänkyä vasten. Ja ajatelkaa, kun isäkin näki tämän kaiken ja kuuli, ja kun ilta tulee, käyvät yölevolle, niin vaimo herää siihen, kun mies on jossain siinä lähellä polvillaan, välillä itkee ja välillä nauraa. Ja välillä puhuu uusi kieli. Voitteko kuvitella? Yön hiljaisena hetkenä mies huutaa Jeesusta avuksi. Herra, tule ja pelasta. Vapauta, katko synnin kahleet ja siteet. Herra tuli ja pelasti, katkoi kahleet ja siteet. Ja samalla täytti pyhällä hengellä tulella ja voimalla. Ja kun on seuraava ja iltana kokous, niin taisi tämä majuri pyytää, että jos hän saisi todistaa. Niin kokouksen johtaja kyllä antoi ymmärtää, että niin sitten vain lyhyt todistus, että kun Suomesta on saarnamiehiä ja täällä montakin, niin pitää niille järjestää aikaa. Ja minä varsin, mä oon kova seuraamaan kaikenlaista, niin minä varsin seurasin kellosta paljon, kun kaveri käytti aikaa. Tasan puoli tuntia. Mutta kukaan ei tullut pitkäksi, ei tullut pitkäksi tuo aika. Se oli niin mielenkiintoista. Ajatelkaa, nyt ja aikoja sitten, kun tämä poika parani, se oli lääkärin todistus ja hän on täysin normaali. Hän on nyt voimistanut opettaja, joku sellainen, ja oli oikein valtava kuva siellä äänin takana, kun äiti todisti, niin poika kuka yhdellä päällä seisoo jalat on kohti taivasta. Että kyllä Herra
tekee ihmeitä. No te olette varmaan tottunut tähän, kun tuli tuollaista pari tiedon sanaa. Meilläkin siellä Kauhajoilla, niin sain välittää Jumalan armosta joillekin ja muutama tuli kertomaan sitten parantumisesta. Herra toimii niin monella eri tavalla. Ja niin kuin jotkut kysyy, mitä te teitte siellä Kauhajoilla, että tilanne muuttui? Mä sanoin, että ei mitään sen kummempaa. Jumala on niin viisas, että se hoitaa nämä asiat, että kukaan ei oikeastaan voi ottaa aidosti itselleen kunniaa. Mm. Koska se ei kuulu koskaan meille. Vaikka mitä tapahtuisi ja vaikka mitä Herra meidänkin kautta joskus onnistuisi saamaan aikaan tai tekemään, niin koskaan me emme voi jakaa hänen kanssaan kunniaa. Se kuuluu kaikki hänelle. Me vaan siellä Kauhajoilla iloitsemme ja sen verran voi vielä mainita, että veljetkin niin pyysivät, jos mä olisin tuonne toukokuuhun asti, niin jokaisen kuukauden viimeinen sunnuntainta. Ja mä oon sitten luvannut. Ja sitten kun meillä ei ole ollut kuoroa muutamaan vuosiin, ja yksi veli sai sydämelleen rakentaa kuoro uudelleen. Ja se lauloi nyt hiljattain. Se on nyt kaksi kertaa laulanut tämä kuoro. Niin me oltiin kaikki ihmeissä, kuka kuorovava on täällä näkejä. Parhaimmillaan yli 30. Karjastakin tulee vanhimmista veliä ja muita kysyy, että miten se on mahdollista? Yhtäkkiä tilanne muuttuu. Täällä on valtavasti väkeä. Noin ehkä 200. Miten se voi olla mahdollista? Ja mistä tuo kuoro? Eikä ne kaikki ole kauheakinaisia. Olihan ne. Se on, ystävät rakkaat, niin. Mä vielä vähän puhun, kun käyn sitten saarnalla. Että Jumalalle on kaikki mahdollista. Että jatkakaa vaan rukousta. Olen aivan vakuuttunut. Tämä tulee koskettamaan koko meidän kansaa. Ja se on hyvin voimallinen herätys. Tuskin on koskaan ennen koettu ja nähty sellaista Jumalan voimaa. Ja sitten jos vielä on joku seurakunta on kuivuudessa, niin olen varoittanut ihan puhujan paikalta. Minä olen mistään nähnyt enkä löytänyt, että herätys alkaa siitä, että me lyömme toisiamme ja arvostelemme toisiaan. Ei se lähde koskaan siitä, vaan meidän tulee muistaa, että kaikki on Jumalan armoa, me vaan nöyrin sydämin rukoilemme, että Herra saisi ilmestyä ja vaikuttaa. Ja kun Jumala vaikuttaa, niin siinä on aina jotain uutta. Nyt menen tähän. Paljonko se kello? Niin tämä oli puoli kahdeksalta piti loppua, niin. Ei ole mitään kellonaikaa. Olis se siinä lehdessä? No, siinä. No niin, minä luen teille oikein hienon Raamatun kohdan. Vieläkö jaksatte kuunnella? Joo. Ja jos on väki nukuttaa, niin ota pieni torpeen siinä pitää. Voit vaan häiritä toista. Apostolitekoja 14. luku. Jae 27. ja pyydän. Kuuntele oikein tarkkaan. Apostolien tekoja 14. luku, jae 27. Sinne saavuttuaan he kutsuivat seurakunnan koolle. Tässäkin on jotakin varten otettavaa. He kutsuivat seurakunnan koolle. Ja mikä, oliko se joku seurakunta-asia, saarnaajan vaalit, vai mikä oli kysymyksessä? Ei. Ja kertoivat, miten Jumala oli ollut heidän kanssaan ja tehnyt suuria tekoja. Ajatelkaa, apostolisen aikana paavalit kutsuivat seurakunnan koolle. Ja se oli tänään. He halusivat kertoa matkakuulumisia, kuinka Herra oli ollut heidän kanssaan. Jos on oikein tarkkaavaisia, niin ei kenelläkään, ei apostoleilla eikä kenelläkään muillakaan olisi mitään kerrottavaa, ellei Herra olisi meidän kanssa.
tähän se perustuu, että on jotain kerrottavaa. No sitten tämä mun teksti. Ja miten hän oli avannut pakanoille. Minkä? Sä katoit sieltä Raamatusta. Uskon oven. Nyt kuka leveä hymy päälle. Ajatelkaa. Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa avannut kaikille pakanakansoille uskon oven. Että usko, kuinka minä iloitsen tästä. Jumala oli Kristuksen sovitus ja lunastustyön kautta. Ovet aukenevat pakanakansoille. Halleluja. Ja nämä on kukaan sellaiset ovet, kenelläkään ei ole valtaa tätä ovia heiluttaa edestakaisin, ei sulkea eikä avata. Tätä ovia heiluttaa vain yksi Jumala. Ja nyt se on auki. Amen! Se on auki, halleluja. Ja se tietää hyvää, kun uskon ovi on auki. Mitä tämä käytännössä merkitsee? Nyt sanoo Jeesus näin, Matteus 9.23. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kun Jumala avasi pakanan kansalle oven, niin se on kaikkia varten avattu, niin kuin täällä kuulimme. Ja Jumala on tehnyt tämän kaiken mahdolliseksi. Uskon kautta. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Mitä sanoo amerikanialainen? Joo. Amen. Kyllä. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kyllä kaikki, me varmaan kaikki tämän tosiasian tiedämme, että usko ja uskolla on hyvin keskeinen sija. Tässä Jumalan armotaloustaudessa. Eikö niin? Kuuntelepas mitä Paavali kirjoittaa ensimmäisessä kirjassaan nuoremmalle työtoverille Timoteukselle 1:4. Jumalan armotalous, joka perustuu uskoon. Ei ikinä koskaan maailmassa eikä koskaan tule kukaan ihminen saamaan mitään Jumalalta ilman uskoa. Se on niin tärkeä väline. On sanottu, että usko on tavallaan niin kuin käsivarsi, joka ojentaa ja ottaa kaiken sen, mitä Jumala on sanassaan luvannut. Siksi, rakkaat ystävät, Suomessakin liian vähän julistetaan uskon alueelta, uskon sanaa. Tätä nyt tarvittaisi tänä päivänä, että kuulijoihin usko varsinkin syntyy vielä väkevämpi usko. Niin väkevä usko, että se pihisee ja pohjaisee. Tämä perustuu Jumalan armotalouteen, siis uskoperustuun. Ja oikeastaan voidaan sanoa näin, että koko hengellinen elämä, se perustuu vain ja ainoastaan uskoon. Paavali kirjoittaa toisessa Korintolaiskirjeessä 5:7. Tuttu teksti. Me vaellamme uskossa, emmekä näkemisessä. Näin se on, ystävät. Ja kyllä meidän täytyy myöntää, uskovaisinakin. Kyllä se joskus on vähän hankalaa ja opettelemistakin. Kun olemme inhimillisiä luonnon lapsia ja kun olemme tulleet uskoon, niin Raamatun mukaan me emme elä emmekä edisty, joka menee eteenpäin näkemisessä, vaan uskossa. Aina ensin usko ja sitten muut tulee perässä. Sakolla on tämän takia, kun täällä on aika lämmin. Ja omahan tämän kai se oma suhu. No niin, oi kun tuli mukavaa. Me vaellamme uskossa, emmekä näkemisessä. Mutta sitten, kun tämä aika loppuu meidän ja pääsemme perille, niin se tilanne vaihtuu. Vaikka olisi täällä ollut elämänsä inhimillisestikin sokea, mutta kun elämä päättyy tai
aika jatkuu tuolla, niin kaikki näkevät, halleluja. Ja sinnehän me kaikki pyrimme, se on selvä asia. Opetuslapset kysyvät Jeesukselta hyvin tärkeä asia. Johannes 6:28. Mitä meidän on tehtävä, jotta tekisimme Jumalan teko? Joskus kuulee näin. Uskotteko te ja uskotko sinä ihmeisiin? Raamattu ei kyllä näin opeta. Meidän pitää ihmeisiin uskoa. Mitä meidän on tehtävä, jotta tekisimme Jumalan tekoja? Olkoon meilläkin tämä sydämen mieli ja palava halu. Me haluamme tehdä Jumalan tekoja, eikö niin? En minä halua olla sellainen evankelista, että kun kymmeniä vuosia saan, että kun ei vaan mitään missään tapahtuisi. Kyllä se Jumalan tahto, että sieluja pelastuu ja sairaita paranee ja Jumala täyttää pyhällä hengellä ja armolla ja toimii. Kyllä se on sananmukaista. Ja se on aamen. Joo. Mutta mitä meidän on tehtävä, jotta tekisimme Jumalan tekoja? Vastaus oli tämä. Johannes 6:29. Jumalan teko on, että te uskotte häneen, niin, jonka Jumala on lähettänyt. Tämä on vain kuulkaa näin yksinkertaista. Raamattu ei opeta mihinkään muuhun ensinnässä uskomaan kuin häneen. Jeesus sanoi, uskokaa minuun ja uskokaa Jumalaan. Älä koskaan lähde juoksemaan ihmeiden perässä ja suuntaa katsettasi vaan ihmisiin ja ihmeisiin. Ei, vaan juokse Jeesuksen perässä. Ihmeet seuraa niitä, jotka uskovat. Meillä on kuitenkaan vanhemmin, että pikkusen jotakin on mennyt tänne perille. Ei paljon, mutta vähäisen. Tämä on oikeastaan minun lempi. Mä voisin ottaa viikon saarnaa tältä alueelta, uskon alueelta. Tämä on minun lempiaihe. Toinen lempiaihe on Jumalan hengen vaikutus moninaisuuksineen. Mutta Jumalan teko on se, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähellä. Ystävät, mehän varmaan niin kuin totesimme, haluamme, että täällä tänään tapahtuisi paljon Jumalan tekoja. Eikö niin? Ja nyt Jumala on antanut meille siihen valtavan mahdollisuuden ja hyvin yksinkertaisen tien. Vain usko Jeesukseen Kristukseen. Haluan kertoa teille sellaisen tapauksen. Siitäkin on jo kauan aikaa. Mä olin Rovaniemellä vierailemassa ja sitten seurakunnan työntekijä ja vanhemmistoveli pyysi, että jos mentäisiin käymään erään sisaren luona, joka on maannut sänkyssä pohjassa, eikö jo kuukauden vai en muista tarkkaa aikaa. Oli niin huonossa kunnossa, että ei päässyt kerta kaikkiaan ylös siitä sängystä. No, meitä oli siinäkin tapauksessa oli 3 veljeä. Menimme tuohon matalaan pieneen mökkiin. Siellä hän asui ja makasi sängyssä. Ihme kyllä, että ovi oli auki. Me menimme välittömästi siihen sängyn viereen ja minä tein taas tuon kysymyksen. Uskotko sinä, että Jeesus parantaa sinut? Ja hän sanoi, minä uskon. Ja se on kyllä merkillistä. Tämä on totta. Vaikka tämä on niin yksinkertaista, niin se on sittenkin totta. Ei mitään muuta kuin vilpitön todellinen usko Jeesukseen, niin taivas astuu alas. Tämä vaimo sisar Herrasta sanoi, kyllä minä uskon. Ja minä latasin taas täydeltä laitetta. Minä sanoin, että kuule. Me rukoilemme lyhyesti ja lähdemme täältä heti pois. Ja kun ovi on nyt jo kiinni, niin nouse Jeesuksen nimessä ylös, pue vaatteet päälle ja menee ulos lenkille. Hullaa tämä. Mutta evankeliumi pitää ollakin joskus tällaista. Niin. Se ei aina mene järkeen, mutta se menee tuonne sydämeen. No, kun illalla oli pelastusarmeijassa, se Rovaniemellä oli kokous.
Ja meni hyvissä ajoin ja vein harmonittaa, kannoin sinne ja raamattulaukkoon ja vilkasin, että onko täällä ketään. Oli siellä joitakin jo. Ja yksi täti istui sen aika lähellä etuisuudelle. Ja oli aivan saman näköinen, kuin jonka puolesta päivätä nukoitin. Ainoa ero se, että täällä oli punaiset posket. Mutta muuten ihan saman näköinen. Eihän minä, kun mä oon tunnetusti hyvin utelias ihminen, niin minä kuulkaan meni ja kysyin, että ethän sä ole sama ihminen, jonka puolesta me päivänä rukoiltiin. Joo, kyllä minä olen. Mutta no, hyvä. Miten se on mahdollista? No sinähän käskit. Nouse ylös Jeesuksen nimessä. Ja kun aloin nousta, niin kyllä tuntui, että kerta kaikkiaan huima ja minä kaadun, minä pysyn pystyssä. Mutta minä nousin Jeesuksen nimessä, otin askeleen Jeesuksen nimessä ja otin toisen. Ja kuulkaa, silloin kävi taivaasti sellainen valtava kosketus ja minä paranin täydellisesti. Ei näy mitään satuja ole. Ja uskokaa nyt minua. Jumala olisi halunnut paljon enemmän tehdä ihmeitä kautta maailman. Miksi? Koska Kristus on tehnyt kaiken meidän puolesta. Siitä me hyödymme ja Jumala saa kunnian ja ylistyksen. Minkälaiset ovat tulevat kokoukset? Halleluja! Kiitos Jumalalle. Miksi uskoa häneen? No kyllä me sen tiedämme. Toinen korintolaiskirja 1.20. Niin monta kuin on Jumalan lupausta, kaikki ne ovat hänessä. Eikö niin? Ei yhtään Raamatun Jumalan antamaa lupausta ole missään muualla muussa kuin Jeesuksessa Kristuksessa. Niin. On se ihanaa. Mä vieläkin sanon, että tämä on jotenkin sellaista niin yksinkertaista, jopa joskus ihan lapsenomaistakin, tämä Jumalan tahto ja Jumalan suunnitelma. Vain yksinkertainen usko Jeesukseen, niin taivas aukeaa. Niinhän meillekin kävi. Minullekin kävi vuonna 66, kun siellä Lapissa asuin. Mä olen Lapin poikia, mutta mitä se haittaa? Niin, mä tulin yöllä uskoon vuonna 66. Mä olin sillä aika lailla käytin alkoholia ja olin tämän maailman menossa. Vähän soittelin siellä ja näin. Mutta ajatelkaa, kun anoppi julistaa keskellä yötä silloin, vävypojan synnit anteeksi. Aamen. Niin mulle kävi hyvin. Paremmin kuin hyvin. Minä sain synnit anteeksi. Ja vaikka piru sanois mitä, ja kyllähän se joskus sanoi, ja tulee niitä entisiä asioita kaupittelemaan, muistuttelemaan. Mutta tänäänkin minä iloitsin joistakin Jumalan totuuksista. Jumala ei niitä enää näe. Ja sitten älkää, kuinka Jumalakin voi olla huonovoisinen joissakin asioissa. Hän ei enää muista anteeksi annettuja syntejä. Halleluja! Joko jubileera. Niin. Me saamme olla aivan reilusti uskossa Jeesuksen veren perusteella. Ja varmasti pääsemme perille, kun vaan pidämme kiinni hänestä. Ja jos jotakin tulee, niin kuin täällä kuulimme, niin ei kun äkkiä vaan parannuksen tekoja. Herra antaa meille anteeksi. Raamattu sanoo, ei ole yhtäkään vanhuskasta, joka ei joskus lankeaa. Joko sisäisesti tai ulkoisesti. Ja sehän se on Jumalan armo, että missä synti on suureksi tullut, niin siinä armo on ylempi. Te rupeatte pikkuhiljaa sulailemaan, mutta ei saada koko ihminen. Täällä on niin hyvä puhe. Niin monta kuin on Jumalan lupausta. Kaikki ne ovat hänessä. Kaikki ne ovat hänessä. Sitten vielä. Tämä on hyvin yksinkertaisesti, niin kuin huomaat, tämä mun saari. Mistä me nyt sitten saatais tämä usko, tällainen usko, kun ei sitä meissä ole? Niin täytyisi se jostakin saada, kun sitä ei ole meissä.
Älä ole huolestunut. Jumala on kaiken järjestänyt. Hän on avannut Kristuksessa pakanoiden ovi. Ja sitten tämä uskokin, se on niin keskeinen ja tärkeä. Ja nyt Jumala antaa meille tietää, mistä sen saa ja miten muuten. Jumalan asioita ei tekemällä tehdä. Vaikka sä kuinka hyppisit ja rämistelisit ja ottaisit vaikka kaksikin mikrofonia kerralla käteen ja kulkisit kerrallista yläviltä, niin en mä sano, että niinkin sä voit tehdä, mutta ei ne mitään auta. Ei ne mitään auta. Vielä usko ja Jumalan asiat eivät ole mitään vienti eikä tuontitavaraa. Ne joko on tai ei siellä paikan päällä. Ja nyt, miten saada tällainen usko? Tässä on resepti. Roomalaiskirjeen 10.17. Usko tulee siis kuulemisesta. Mutta ei mitä tahansa. Kuinka kuuntelit säätietoksia tai muuta, niin ei tule tällaista uskoa. Mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Amen. Rakkaat ystävät, minä nostan tämän Raamatun nyt näin. Tarkoitan sitä. Meidän tulisi enemmän kiittää tästä Jumalaa ja kunnioittaa syvästi tätä kirjaa. Tämä on Jumalan viesti meille. Tämä on Jumalan rakkauskirje. Tämä on Jumalan ohjekirje meille. Turmenneille, syntyvälineille ihmisille. Miten meistä voisi tulla uskovaisia päästä kerran voittajan perille? Usko tulee kuulemisesta. Eihän ole vaikea. Ei tässä välttämättä tarvitse minkään teologisen kohdan saadakseen uskoa. Se syntyy vaan aina siellä, missä saarnetaan Jumalan sana. Siis sana itsessään on uskon sana. Se on se uskon sana, jota me saarnetaan. Ja onhan se aivan selvää, normaali asia, että kun minä saarnan tätä Jumalan sanaa, niin tämä Raamattu sanoo itsestään. Tämä ei ole ainoastaan Jumalan sana, eikä elämä ja voimainen, vaan se on myöskin uskon sana. Niin. Ja kun tätä saarnataan, niin ihmisten sydämi, se on ihmeellistä, niin syntyy yliluonnollinen usko. Ja kun tämän uskon kanssa lähdetään liikkeelle kohti Jeesusta, niin siinä tulee sitten Jumalan lupaukset vastaan Kristukselle. Halleluja. Herra on väkevä ja Herra on voimallinen. Olisi paljonkin kuulkaa teille kerrottaa, mutta kohta käyn päättämään. Vielä sellainen asia täältä Roomalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta. Jakeen 1 ja sitten jakeessa 5 on tämä ajatus. Paavali, Jeesuksen Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoliksi ja erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia, että syntyisi uskon kuuliaisuus hänen nimeään kohtaan kaikissa pakanakansoissa. Huomasitteko tässä tärkeän asian? Miksi Paavali oli valittu Jumalan palvelijaksi, apostoliksi? Julistamaan Jumalan sana, että syntyisi uskon kuuliaisuus Jeesusta kohtaan. Siinä se on se tärkeä asia. Uskon ovi on auki, pyydän nousemaan seisaan. Nyt on se hoitki. Olen täysin vakuuttunut Herrassa. Täällä tulee tapahtumaan Jeesuksen tekoja, joista me kiitämme Jumalaa. Sin labortis ja Kristo. Tak hjälpa predikant. Or she right thank you as people Gloria. Lori, she's right, thank you very much. Sekti eken pai biblia somma. Prasniet na mosinia. La rusnia. Vreskomma hjelpa predikant. Katsokaa.
te minun lapseni, te minun ystäväni, minun voimani, minun henkeni on teidän keskellänne Kristuksessa. Teidän ei tarvitse mitään muuta kuin ojentautua minua kohti, sanoa Herra, uskoa minuun, siihen kaikkeen, mitä olen tehnyt ja mitä olen luvannut tehdä. Siinä se on, mitä te voitte tehdä. Ja minä tulen ilmestymään. Tack, Jeppa, precis. Kiitos, että tulet auttamaan tässä illassa, tässä hetkessä monia. Herra, iloitse jo etukäteen siitä, tänä iltana monet sairaat paranevat ja tulevat